Tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, tämä koulun tehtävä ja herättää paljon keskustelua tänä päivänä, jos puhutaan peruskoulusta ja perusopetuksesta. Niin Koulun tehtävänähän on tarjota kaikille lapsille yhtälaiset oikeudet ja mahdollisuudet kehittyä ja oppia, kasvaa niin kuin ihmisenä, sivistyä ja tulla osaksi yhteiskuntaa ja sen vaikuttavaksi niin kuin toimijaksi. Ja tämmöisiä tietoja ja taitoja, asenteita, arvoja niin kuin perusopetuksen tehtävänä on opettaa. Kouluahan tänä päivänä, mitä se koulu sitten joillekin se voi olla, elinikäistä oppimista ja eri instituutioiden tarjoamaa opetusta. Ja silloin toki niin tuota, voidaan käsitteellistää tätä koulua vielä eri näkökulmasta.